Miltäs nyt näytti tämä Miha? Miho. Se oli mä olisin olettanut, että se olisi rähissy enemmän. Joo. Mut se oli selvästi niinku. Joo. Se on vähän tää testi on vähän semmonen sillä lailla rakennettu, että välttämättä esimerkiksi semmoinen, jolla on vaikka sitä metsästysviettiä, joo, niin se ei näy samalla tavalla se semmoinen esimerkiksi se tietynlainen taisteluhalu tässä testissä. Voisi kuvitella, että metsästyskoirat ja tämmöiset vinttikoirat, joilla on se perämeno, joka saattaa olla hyvin voimakas, joo, vietti, niin se on niin voimakas vietti sillä, että sitten muut ei tunnu miltään. Se, niin kuin semmoinen olo siinä varmaan vähän tuli. Joo. No, mutta totas miten tänne raksia laitettiin. Joo. Toimintakyvystä, jos lähdetään tämänkin kohdalla, niin tuo kelkkahan ei, sehän ei sitä niin kuin hätkäyttänyt ollenkaan, sitä ei kiinnostanut pätkääkään, aivan sama. Pikkusen se siinä heräsi jossain vaiheessa sen verran, että se niin kuin vilikasi sitä, mutta saman tien se oli sitä mieltä, että ei. Sitten se kuitenkin kävi sen haistelemassa suht koht pienin avuin. Et se vähän liikuit siinä ja pikkusen houkuttelit sitä kahtomaan ja sen jälkeen se oli sille ilmaa. Tuolla pimeessä se toimi aika hyvin, että se niinku liikkui siellä aika määrätietoisestikin, hiljain, kevyin varpain. Kyllä, mutta se eteni siellä niinku sillä omalla määrätietoisella tavallaan ihan perille asti. Ja se nosti niinku sitä sen toimintakykyä niin paljon, että me raksitettiin tämä kohtuullinen plus yksi sen toimintakyvyksi tässäkin testissä. Terävyys tuossa seinällä, ei se halua olla ihmisille yksin ollessaan ollenkaan ikävä. Siitä ei tule aggressiivista. Siellä se niin kuin olisi halunnut vaan pakoon ja sen takia se hyökkäys sitten seinää kohti lopetetaan, ettei koira satuta itseensä, kun se niin kuin törmää seiniin siinä. Se on plus yksi pieni ilmanjäljelle jäävä hyökkäyshalua, koska ei sille jäänyt siinä semmoista niin kuin mitään ikävää jäljelle. Se ei vaan halunnut olla missään tekemisissä, mutta se sieti sen, että me koski. Ei, niin kuin, ei purru sitten jälkeenpäinkään. Se on plus yksi. Ja puolustushaluhan olikin sitten aika reipas. Että se kyllä osoitti siinä, että hän täältä pesee ja linkoaa. Että se oli ihan kohtuullinen, se sen puolustushalu. Sillä oli ihan jo kykyäkin siihen. Tässä mitataan en kaikkein eniten sitä halua. Että se ymmärtää, että koirankin on tässä tehtävä. Ja siinäkin se sieti ihmisen kosketuksen ja suostui jäämään sit sen hyökkääjän luo sen jälkeen, kun se oli lopetettu. Silloin se on plus 3. No taisteluhalu, sitä tänä päivänä ei näillä meidän konsteilla saatu näkyviin. Että siihen leikkiin se ei lähtenyt. Veikkaan, että se minkälaisena se semmoinen taisteluhalu, niin se liittyy enemmän siihen saalistamiseen ja saaliin tappamiseen ja siihen niin kuin ravisteluun. Mm-hmm. Luulen, että siellä näkyy semmoisena se sen enemmänkin saalistaminen ja metsästäminen, mutta näillä meidän testeillä se tänä päivänä on ollut riittämätön. Ei saatu sitä näkyviin. Hermorakenne, ihan terveet nykypäivän koiran hermot, se on aina semmoinen niin kuin hieno asia. Sen kun saa, niin voi olla tyytyväinen koiransa. Vilkkaus, se reagoiminen oikea-aikaisesti, oikeasuuntaisesti, silläkin on semmoiset vähän niin kuin vilkkaat jalat, mutta ne kohtuullisen vilkkaaksi laitettiin. Et se ei ollut semmoinen, että sekin niin kuin
ennätti hetken miettiä ennen kuin se töytäsi karkuun. Että joku semmoinen erittäin vilkas tai vilkas, niin se on toiminut oikeastaan ennen kuin se on ajatellut. Mutta täällä on vähän niin kuin semmoinen tuumaus siinä ennen kuin se toimii. Kovuus. Kyllä se muistaa näitä asioita ja vähän arvelemaan, voikohan tuosta mennä. Tulee tynnyrille kyllä luo, ei se sitä halua haistella. Samoin se tuli tuohon haalarin luo, mutta ei se halua niin kuin tehdä tarkempaa tuttavuutta sen kanssa. Silloin se on tämmöinen hieman pehmeä, mutta se on plussan puolella se hieman pehmeä. Sekin. Luokse päästävyys ja semmoinen aavistuspidättyväisyyttä, se voi olla, että se on tyypillistä vinttikoirille. Ne on oman arjonsa tuntevia, sietävät, että heitä silitellään ja liikutellaan, mutta ei ne halua olla ventovieraiden kavereita. Se on plus 2 A. Ja noihin laukauksiinhan se ei reagoi millään lailla. Kyllä se ne kuuli, ettei se kuuro ole, mutta laukaus varmaksi se merkattiin. No, pluspisteitä tuli yhteensä 122. Sitten siihen tuli miinuksia, tuli siitä taisteluhalun puuttumisesta, siitä tulee 20 niitä miinuksia. Toista 100 pistettä tuli 102. Hienoa. Ne tarkoittaa sitä, että se oli kans ainutkertainen testi hänelle. Kiva, kiitoksia. Noin, kyllä.